Moikka, mä oon Pia. Opiskelen Tavastialla baarimestarin erikoisammattitutkintoa. Minä oon Jami ja mulla on vähän sama homma. Mä valmistuin tästä samasta koulusta keväällä toukokuussa baaritarjoilijaksi ja nälkä kasvoi syödessä, eli halusin lähteä opiskelemaan lisää tätä alaa. Mulla oli ehkä enemmän se, että mulla on ollut hirveä kriisi, mitä mä haluan lähteä opiskelemaan. Ja sit mulla sattuu olemaan mun kaveri tässä näin, joka viime vuosikurssille kävi, ja sit meikäläinen oli se, että no helkkari. Mä lähden yrittää, että jos mä meikäläinen sisään ja täällä mä oon. Hirveän hankala sanoa, mikä on kivointa. Tosi mielenkiintoista asiaa. Päivät menee vaan turhan nopeasti ja jouhevasti. Ja tehtiinkö sitä sanoa edes opiskelu? Niin, onko tää ei tunnu opiskelulta, kun on mielenkiintoinen asia ja mielenkiintoinen aihe, niin kivointa on tavannut uusia kavereita saanut ja oppii tästä alasta paljon uutta. Mä suosittelen tätä alaa, niin mä suosittelen ehdottomasti henkilöillä, joilla on yhtään ajatusta baariin lähteä töihin. Ei pidä antaa baarimestarin nimityksen hämätä sillä, ettei tänne voi niinku lähteä uusi baarihenkilö tulemaan oppimaan ja saada itsensä niinku hyväksi juoman tekijäksi. Kyllä, mä toivon ainakin niin työllistyvänä niin, että mä oon ravintolassa tai baarissa töissä. Baarimestari tiskin takana tekemässä ihmisille hyviä juomia. Mulla on kyllä kans, että toivon, että mä löydän mahdollisimman hyvän paikan joko Lahdesta tai sitten joudun lähteä joko katsoa Pohjoisen maata tai sitten Helsinkiä, missä on sellainen mestari, kenen kanssa pystyisi lähteä oppimaan vielä niinku omaa mestaruuttaa paremmaksi ja tehdä oikeasti hyviä juomia.